Hei, pitkästä aikaa. Olen nyt kuvannut pelkästään ruotsiksi tässä melkein vuoden ajan varmaan. Mutta ajattelin, että nyt olisi aikaa. Mulla on hiihtolomaa. Oli suunnittelupäivä eilen mun kollegan kanssa, niin lapset on hoidossa. Ja tänään olen myös tehnyt muutama työjuttuja. Ja teen vielä vähän ennen kuin mä haen lapset. Niin ajattelin nyt tässä vaiheessa kuvata uuden jakson. Eli minä olen Mia ja tervetuloa mun Neule-podcastiin. Löydätte minut myös Instagramissa nimellä myra.me.knitting. Hyvä, kun itse ei muista. Ja storyn puolella siinä kyllä päivitän aika paljon ja siihen tahtiin mitä valmistuu ja mitä neulon, mutta olen huomannut, että jotenkin niin tökkii sen, että pitäisi laittaa päälle ja käydä ottaa kuvia. Ja sitten kun mun mies on laivalla töissä, niin ei ole aina joku, kuka voisi ottaa sen kuvan. Ja selityksiä mun mies olisi sanonut. Mutta storyn puolella yleensä päivitän siellä aika usein. Ja kuvasin tammikuun puolella ruotsiksi yhden jakson, missä näytin kaikki mun keskeneräiset työt. Eli ihan kaikki. Kaikki mitä on päässyt puikoille, mutta ei pois puikolta. Eikä ole valmistunut. Se voi olla, että siis myös laskin tuollaisia sukkia, mitä mulla on niinku yksi. Mutta siis ainoastaan ne sukat, joka oikeasti ajattelen, että mä neulon vielä se toinenkin. Et siihen ei jää vaan se yksi sukka. Kyllä mulla on sellainenkin pieni laatikko tuossa alhaalla, missä on niinku yksi eri pari sukkia. Mutta voihan niitäkin käyttää, mutta nämä on suurin osa lasten sukkia. Näytän tässä nyt teille myös muutama niitä keskeneräisiä, mutta ei ihan kaikki. Siitä tulee niin pitkä jakso ja pitäisi syödä lounasta ja käydä Pirjo-Liisan luo vielä tänään. Pitää käydä hakemaan vähän palkintoja ja sitten mulla on siellä yksi lahjakortti odottamassa. Mistä mä aloittaisin? Mä aloittaisin tästä, mitä mulla on päällä. Laitan pois toi, mitä mä neulon. Eli tää on testineulonta ja mä oon testineulonut se Paula Knitsille eli Paula Narkanniemille. Tää on Braid of Ophelia. Se valmistui tässä helmikuun alussa tai puolivälissä. Ja se on totta kai en ole jaksanut kastella vielä, mutta kastelen sitten joskus. Mutta se on ollut mun päällä nyt. Meillä on taas ollut nyt vähän kylmempi keli täällä Vaasassa, eli kuvaan Vaasasta. Mutta tästä tuli tosi kiva. Eli tässä on tää helmineuletta ja sitten on palmikkoja erilaisia. Noin. Ja tää on nyt Dropsin Air-langasta tehty. Tää lanka on ollut mun lankavarastossa. Mitä mä nyt just äsken laskin? Mä oon ostanut sen syksyllä 24. Voisiko olla niin? Joo, syksyllä 24 mä ostin tän langan. Paitamäärän. Tai itse asiassa varmaan 2 paitamäärää, kun mä huomasin sitten, että mulla on tätä 2 eri erää. Ja mä oon jo neulonut mun siskolle yhden paidan. Tästä melkein samasta. Tai siis se on vähän eri. Tää on vähän vihreämpi. Tai mintun vihreämpi kuin sitä, mitä mun siskolla on. Mutta oli kiva saada neulottu tää. Tää näyttää vähän harmaalta tässä kamerassa, mutta se on aika mintun vihreä. Ei ole ihan mun väri. Tai en itse ainakaan ole sitä mieltä. Onpas vaikea muuten puhua suomea, kun en ole kuvannut suomeksi pitkästä aikaa ja puhun ainoastaan mun miehen kanssa suomea ja kaikkien muiden kanssa aina ruotsiin. Niin tästä tulee kiva. Mutta tässä on myös nämä palmikot siinä takanakin. Tää ohje oli tosi kiva neuloa. Tästä löytyy myös kuvia aina, että se näytti ihan silleen, että okei, nyt se näyttää tältä ja sitten sä neulot nämä palmikot tähän ja sitten poimit tästä ja neulo alaspäin ja kaikki silleen, että tosi selkeä ohje. Ja no, mä neuloin sen englannin kielen ohjeen, et en osaa sanoa minkälainen se suomenkielinen ohje oli, mutta tää oli ainakin mun mielestä hyvä.
ei ollut hirveästi mitään sanottavaa siitä ohjeesta, jotain pientä vaan. Ja tää on nyt tullut, tää tuli 18. päivä tää ohje, eli pystyt ostamaan sen Ravelrystä. En ole ottanut kuvia tästä. Mä oon ihan tosi huono ottaa niitä kuvia, niin kuin sanoin, mutta ehkä mä pääsen ottamaan kohta, niin saan myös laitettu Instagramiin tästä kuvaa. En käytä Ravelry muuten kuin siihen ohjeen ostamiseen, niin sinne en ole jaksanut päivittää. Olen kyllä miettinyt, että olisiko se fiksu päivittää ja yrittää nyt tänä vuonna laittaa kaiken sinne, sitten näkee, että paljonko on oikeasti neulonut ja saanut valmiiksi, mutta katsotaan. Mulla on toi Knit-app, niin siinä mä sit aina laitan nää, tai suurin osa näistä. Tää Helmi-neule, niin tää ei oo ainut paita, mihin on neulonut tätä Helmi-neuletta nyt alkuvuodessa, vaan mä oon myös neulonut tolle Vaasateatterille, se ruotsinkielinen teatteri, niin niille yhden paitan, joka tulee nyt, tai siis se on lavalla mukana nyt keväällä, siinä Hans ja Greta näytelmässä, ja se oli pelkästään Helmi-neuletta koko paita. Ja siihen meni ihan hirveästi lankaa. Se oli kaksinkertaista lanakattoa, joku tweed-lankaa. Ja mä käytin siihen 18 keräistä lanakattoa ja sitten se loppui. Piro-Liisalla ei enää ollut sitä. Saan aina siis se lankaa sieltä Vaasateatterilta, et en tarvitse sitä ostaa itse. Mut se loppuu Piro-Liisalta ja sitten vaan mun kaveri, joka on töissä Vaasateatterin pukupuolella, niin, tai ompelupuolella, niin hän sitten kävi siellä Piro-Liisalla ja ne yhdessä sitten keksi, että sekoitettiin vähän erilaisia lankoja. Siinä oli, oliko se Katjan Baby Merino Baby vai mikä päin se on. Sitten oli alpakka, Sannesin alpakka Följetrod ja sitten yksi säike vielä siitä lanakatosta, kun se riitti sit siitä, kun käytiin vain yhden säikeen, kun muuten oli kahdella säikellä tai neulon 2 kerää samaan aikaan, niin saatiin se sitten, että se tuli tähän resoriin tähän käsiin sitten se eri väri, ei se niin eri väri ollut lopun lopuksi, mutta muuten. Eli 2 tällaisia Helmi-neule-paitoja olen neulonut alkuvuodesta ja nyt en halua edes nähdä niitä mitään Helmi-neuletta, enkä jaksaisi yhtään neulo mitään sellaista. Muuten tästä, niin tämä ohje on suunniteltu Bursted alpakalle, vai oliko se harjattu, joku alpakkalankaa, mikä on ehkä pikkasen kevyempi, vielä kevyempi verrattuna tähän. Tää on ollut vähän ruttunen tuossa lattialla. Niin tästä huomaa kyllä, että jos katsoo sen Paulan omaa videoa, niin se on ehkä vähän enemmän tällainen, tai se liikkuu vähän hienompi toi hänen kangas sitten, mutta mä ajattelen, että kastelussa tää ehkä voisi kans vähän tulla vielä vähän parempi, mutta siis onhan se nyt jo, kun mä oon käyttänyt se tässä muutama päivää, niin nyt jo on hyvä. Täällä tulee lämmin. Tässä on myös tää haluan nyt vähän mennä alas, mutta tässä on tää kaulus, mikä on tällainen vähän korkeampi, mutta se alkaa jo tässä ylhäällä tää palmikko-ohje, tai palmikot, niin se on kiva, että se menee koko matkan. Onko tässä jotain väärin? Ei, mä näytin. Joo, eli tää on valmis, se teatteripaita on valmis. Ja yritän saada jotain kuvia Instagramissa siitä paidasta, mutta ainakin Vaasateatterin kotisivulta löytyy niiden kuvat siitä näytelmästä, niin siinä se Gretalla on sitä päällä. Sitten mä oon aloittanut ja saanut valmis tällainen sininen pipo. Tai siis langanpäät on vielä päättelemättä. Ja tää on nyt, mä ajattelin tällä mä osallistun siihen Lankavimman Sandran se neuloja vuosi, ei kun mikä se on. Mä en muista sen haasteiden nimi. No, mut silti. Haaveiden helmikuu, ainakin helmikuun teema. Ja olen haaveillut tästä yksivärisestä aika simppelistä piposta. Ja keväisin mä yleensä nyt aina sit haluan sinistä. Niin
neuloin sitten itselleni tällaisen vaaleansinisen pipon. Ja olen tosi tyytyväinen. Mullahan on ne pipoja. On myös yksi Uslu-hyve kyllä. Tää on siis se Uslu-hyve Petit Knitin ohje. Ja mulla on yksi tällainen. En muista minkä värinen se on. Mut sit mulla on kaikki muut pipot, mitä mulla on, mitä mä oon neulonut aina jostain jämänlangoista ja ne eri värisiä ja meleerattuja. Ja nyt mä haluaisin tällaisen ihan tasaisen, simppelin pipon. Niin tästä tuli sellainen. Ja tähän mä käytin. Meillä on ollut tollainen neuletapahtuma kuin Bubblestick Kokkolassa mun neuleyhdistyksen kanssa, Kova Knitters. Niin sieltä mä ostin toi Svarta Fåret, eli ruotsalainen lankamerkki. Svarta Fåret, toi Mini Merino. Vai Merino Mini? No joo, joka tapauksessa. Ja se sopi tosi hyvin. Mulla oli alpakka följetråd entuudesta sinisenä värisenä, niin nehän sopii tosi hyvin yhteen. Niin tästä tuli tällainen aivan ihana. Ja sitten kun täällä on se alpakka följetråd ja sitten täällä on se Merino Mini, mikä on ihan superpehmeä, niin tästä tuli myös tällainen tosi pehmeä pipo ja tää ei kutita yhtään. Yleensä pipot ei, tai siis mohäritkään ei kutita minua, mutta sit kun tulee lämmin, ja jos vähän hikoilee tai jotain, niin sit se kutittaa. Niin tää nyt ei kutita yhtään. Niin pitää vaan päätellä langanpäät, niin saa sitten tän käyttöön. En ajatellut kastella tai viimeistellä mitenkään. Otan se käyttöön ja toivon, että se sit käytössä vaan tasottuu. Tää on vähän tälleen tää, missä käännetään ja vaihdetaan, mikä on miten se kuuluu. Noin. Niin siinä sisällä tässä kohdassa niin se vähän ruttuu, mutta ei se mitään. Kyllä se siitä. Eli pipo itselleni, sekin on valmistunut. Tai aloitettu ja valmistunut tammikuun jälkeen. Ostin se Merino Mini vai Mini Merino, mä en muista ollenkaan. Niin Sisters Needles, ja hän oli siinä Bubblesticketissä myymässä. Niillä oli myös muita lankoja. Pyrin yleensä, kun olen mukana järjestämässä, että ostaisi kaikilta myyjiltä jotain, mutta mulla on nyt lankaostostoppi. Ja saa ainoastaan ostaa, jos on joku tapahtuma, mutta en silti halua ostaa mitenkään hirveästi, kun mulla on ihan hirveästi lankaa. Siis pärjään. Mä laskin jossain viime vuonna, mä laskin, että pärjäisin kyllä pari vuottakin, jos neulos samaan tahtiin kuin nyt, niin yritän olla ostamatta mitään ekstraa. Tää nyt oli vähän eri ostaa se Mini Merino, koska mulla oli jo tää följetråd ja sitten mä heti neuloin se pipoksi, niin tuntuu vähän paremmalta. Se oli se. Sitten jos katsoitte sen ruotsinkielisen jakson, niin näitte, että mulla oli tää bladrillejakke. Oli periaatteessa valmis, mutta sitten mä olin mokannut jotain tässä kaulurista, tai mä en oli ymmärtänyt sen ohjeen ollenkaan itse asiassa. Niin mä sain sitten apua tuosta Iinasta, se mun kaveri, joka on myös teatterissa töissä, niin hän sitten Stickoskaapa Iina on Instagramissa. Niin hän sitten auttoi silleen, että siis sehän oli tosi hassusti kirjoitettu, vaan sehän on ihan normaalisti tällaisia lyhennettyjä kerroksia. Mutta kun siinä oli jotain, että piti siirtää ne johonkin eri kaapeliin ja sitten siirtää ja takaisin niin sitten siirtää vähän lisää ja sitten vähän lisää ja joka kerta kun käännettiin, niin piti siirtää vähän lisää ja en saanut siitä niinku ollenkaan selvä. Mutta nyt se on valmis. Tästä puuttuu enää napit. Niin tästä tuli tosi kiva. Tässä on Freja Jansin DK vahvuinen merinosokki. En muista värin nimi, enkä sitä langanpohjan nimi, mutta se on DK vahvuinen sokkalanka. Ja olen käyttänyt tätä lankaa. Tää on siis jämiä, mikä oli jäänyt siitä. Iiris syntyi. Siis Iiris on nyt 4,5-vuotias. Mun tytär, ja kun hän syntyi, niin mä neuloin sille villahaalarin.
missä oli joka toinen kerros oli tää ja joka toinen kerros sitten tää valkoinen Drops Extra Fine. Ja nyt mä sitten tein sen näin päin tässä paidassa, että tässä on pelkästään tätä Freja Jansin lanka. Ja sitten tuossa ylhäällä tulee sitten tällainen valkoinen, mikä on sitten se Drops Merino Extra Fine lanka. Mä en nyt löydä mun nappilaatikko, niin mä pitää vähän etsiä. Tai sitten mä ostan Pirjo-Liisalta nappia, kun mä käyn sieltä. Mutta tää pitää nyt sitten saada tähän napit, koska mä myös testineuloin tuossa joululomana, tai siis nämä valmistui nyt alkuvuodesta, niin tällaiset Benjamin Hengselbyxor Rosea Designille. Ja nämä lähtee nyt tämän paidan kanssa. Ne ei sovi ihan täysin yhteen, mutta kyllä nämä niin ne lähtee mun kavereille tai vanhoille työkavereille, kun mä olin laivalla töissä, niin heille syntyy nyt vauva tässä maaliskuussa, niin ne saa tämän postiin sitten Helsinkiin lähdössä tää paketti. Niin sehän on kiva. Niin se oli tosi kivaa nyt, että sit kun tää on nyt jäänyt sinne niinku kesken ja mulla on yksi sellainen pesukori, missä mulla on kaikki keskeneräiset, mitä mä en halua nähdä. Niin se oli jäänyt sinne pohjaan, kun mä olin jaksanut tehdä sille mitään. Plus sitä, että se, kenelle mä neulon tämän alun perin, niin hän on jo 2 tai 1,5-vuotias, niin ei se olisi voinut käyttää sitä enää, niin kun tää on se 3 kuukautta, 3-6 kuukautta vai on se 1, no en muista, mutta noin 3 kuukautta vuotis ohi, tai siis koko toisiksi pienin koko mun mielestä siitä ohjeesta, niin sitten se vaan jäi sinne. Nyt mä sain sitten uutta intoa saada se valmis. Ja sitten se on mun mielestä tosi kiva just tää neuleyhdistys tai kaikki nämä kaverit, siis kun aina pyytää apua, ei tarvi osata itse kaiken. Et se on myös ollut muuten tämän vuoden tai viime syksyn jo todellinen. Tämän niin päätin itse, että pitää ruveta oikeasti pyytää apua silloin, kun tarvii apua, et ei ainoastaan neuletyöiden kanssa, vaan muutenkin. Mä aloitin syksyllä uutta työtä. Olen siis edelleen opettaja, mutta olen nykyään myös rehtori. Ja teen töitä rehtorina sekä luokanopettajana pienessä kyläkoulussa, ruotsinkielisessä kyläkoulussa Pohjanmaassa. Ja on ollut paljon uutta töissä, mitä en ole aikaisemmin tehnyt. Ja on ollut ihan ihanaa, että mulla on kollegat, ketkä aina auttaa, kun pyytää apua. En tarvii ei ole sellaista yksinäistä oloa. Ja sitten aina silloin tällöin tulee tuollaisia muutama viikkoja, kun on ihan hirveästi hommia töissä ja pitkiä päiviä, niin nyt on ollut pari sellaisia viikkoja tässä ennen hiihtolomaa, niin sitten oli tosi kivaa tällaisia pieniä ottaa nämä pienet työt, ja missä oikeasti oli vaan purin se tähän asti, meillä on tää osa uudestaan ja oikein. Ja sitten se on valmis. Ja päätteli langanpäät. Niin sanoisin, että tosi kiva. Ja just silleen, että sit pyytää sen apua töissä ja pyytää sen myös neuletöissä, niin sit pääsee ehkä eteenpäin. Ja mä luulen, että sehän on just se, mitä mä tarvitsen tällä hetkellä, että mä saisin nämä mun keskeneräiset valmiiksi. Mä toivon, että mä pääsisin sinne alle 20 ennen joulua. Mutta tää setti, tästä tuli tosi ihana ja nämä on ihan superpehmeät. Ja nämä on neulottu Dropsin Baby Merinosta ja tää on kanssa siis ollut mun varastossa tosi kauan. Neuloin, olisiko se ollut viime kesänä? Vai sitä edelliskesänä mä neuloin yhden villapaidan. 9 kuukautta. Ei kun mikä koko se oli, alle vuoden ainakin se koko, niin sit jäi vielä tämän verran. Ja mulla on jossain vaiheessa tää miettii nyt siis mun siskonpoika täyttää 8 nyt kesällä, niin no periaatteessa 8 vuotta sitten aloitin ja sit mä oon tehnyt sitä, ei kun vielä pitempi aika olen, niin mä neulon tosi paljon tollasia kulmasta kulmaan vauvan peittoja Baby Merinosta, Dropsin Baby Merinosta, niin mulla on ollut näitä väriä silleen 2-3 kerää pär, 4 kerää maksimis pär väri, ja niitä on sitten jäänyt sinne mun varastoon
Mä oon vähän tällainen hamstraaja. Olen huomannut. Onneksi mulla on mies, joka sit aina välillä vie poiskin tavaroita. Niin tää oli vähän sais käyttää tää nyt. Tää on melkein loppu. Siihen jäi tällainen tosi pieni nuttureina tästä väristä. Niin se oli kiva. Ja sit nää napit. Mä ostin nää napit Uudesta Kaupungista viime kesänä. Mä en muista mikä se on se sen kaupan nimi. Se kangas- ja lankakauppa siinä keskustassa. Niin sieltä mä ostin noin napit. Sillä on tosi hienot napit. Aina. Niin noin sieltä. Siitä kaupasta. Ne oli ne. Mihinkä mä laitan nää nyt? Noin. Oliko mulla muuta valmista? Se oli tää, se teatteripaita ja se pipo. Toi ei. Sen jälkeen kun mä olin saanut tän valmis, se teatteripaita ja toi Bladrille paita valmis, niin mulla on enää 29 keskeneräistä projektia. Kun tätähän mä aloitin ja sain valmis tässä nyt helmikuun aikana, niin se ei ollut mukana siinä 32 projekteissa, mitä mä laskin silloin tammikuussa. Niin sit mä päätin eilen illalla, kun mä sain se pipo valmis, tai yöllä melkein, niin mä päätin, että nyt mä otan tän paidan sit seuraavaksi. Tääkin on ollut nyt 1,5 vuotta jo puikoilla. Ja tää on, se on periaatteessa testineulonta, vaikka se ei ole testineulonta, koska se testineulonta ei ole vielä alkanut. Mut siis Ninni, eli Ninni Enlund, Handmade by Ninni Instagramissa, niin hänellä on tällainen Nilo Sweater, mikä on niinku lapsille tehty, se ohje. Ja sen mä en muista testineuloiksi mä sitä vai neuloiksi mä sen muuten vai Irikselle, mutta Iriksellä on ollut sellainen paita, tai on vielä edelleen, hän tykkäsi tosi paljon. Ja sen mä neulon Dropsin Nepalista, niin se on tosi pehmeä. Ja sitten kun mun sisko näki sen paidan, niin hän sanoi, että hänkin halusi sellaisen paidan. Samanlainen. Mutta sitten niin, tämä ohje ei silloin ollut, niin sitten mä sanoin Ninnille, että mä haluan sitten testineulo, jos joskus tulee aikuisten versio. No, Ninni sitten pisti prototyypin puikoille ja teki sen ohjeen ja sitten hän laittoi sen mulle, että mä voin kyllä jo aloittaa sen testineulona, vaikka ei ole testineulonta vielä. Ja tää on sitten niinku 7 viikkoa, eli Novitaan 7 viikkoa, niin siitä neulottu. Ja se ohje sille lapsillekin oli suunnattu siihen 7 viikkoon, vaikka mä tein se sitten Nepalista. Niin pistin tämän puikoille sit silloin saman tien ja sitten mä neuloin kropan ja mä neuloin hihat ja sitten mä yhdistin sen ja sitten mä pääsin tähän johonkin tähän. Ja sitten mä tajusin, että mulla loppuu lanka kesken. Koska mähän siis oli ottanut varastosta lankaa ja olin ostanut 7 viikkoa tätä väriä silloin kun toi Petit Knitin Ingrid Sweater tuli. Ja olin aloittanut sitä Ingrid Sweateria, mutta siis mä purin sen, tai siis mä leikkasin se, heitin se menee. Koska ei ollut mun juttu. Ja olen tosi onnellinen, koska nytkin jälkikäteen niin se ei ole sellainen malli, mitä mä ehkä haluaisin. Niin ihan hyvä vaan, että purin sen, ettei se jäänyt sinne. Tai heitin se menee. Mutta sitten kävi niin tuuri, että se mallikappale, tai se prototyyppimalli, mikä Ninnikin neuloo nyt tällä hetkellä vielä, hänkin neuloo sitä edelleen. Vaikka on mennyt se 1,5 vuotta, niin me ollaan yhtä hitaita molemmat. Niin hän neuloi sitä ihan täydestä samasta langasta, ettei ollut pelkästään sitä samaa väriä, vaan myös värierää. Ja hänellä oli sitä aika paljon, tai on sitä aika paljon. Niin mä sain sitten Ninniltä, tai me tehtiin vaihtokauppaa, mä annoin sille joku, mitä mulla oli kotona, ja hän antoi sitten mulle 2 kerää lisää. En ole tarvinnut avata sitä viimeistä kerää vielä, katsotaan tarviiksi mutta tää nyt ainakin. Niin sitten mä neulon sitä, kun mä sain se lankaa, niin mä sain uutta intoa ja mä neulon tähän asti. Ja se oli sitten silloin, se oli nyt alkusyksyllä vai onko se kesällä? Ei kun se oli varmaan kesällä. Niin tähän asti. Ja sitten se taas jäi. Ja sitten mä nyt oon miettinyt, että miksi se sitten jäi.
Mutta siis mä tajusin, että se jäi sen takia, että mun sisko, niin hänen mielestä kaikki kutittaa. Ja sitten mä tajusin, että en mä voi neuloa sille paidan 7-viikasta, joka tulee tähän niinku korkea kauluri, tai se on turtleneck. Että sit hän ei tule mitään, että eihän voi sitä käyttää. Mutta sitten mä ajattelin, että no jos mä neulon tähän kauluriin nyt sellainen, kun tää tulee, siis sä käännät sen sit ulos päin, niin mä neulon eri lankaa tähän. Se mikä tulee just tähän niin kurkkuun kiinni, tai aulaa kiinni. Niin, niin. Sitten mä oon etsinyt sitä suht samaa väriä, mutta kaikki on ollut joko liian vaaleita tai sitten liian pimeä tai tummaa. Ja sitten se vaan niinku jäi. No, mulla oli tätä nyt Dropsin Nepalia mun varastossa. Ja mä ajattelin, että ihan sama. Nyt mä neulon tän valmis, koska mun siskolla oli eilen synttärit. Niin, ja me ollaan menossa sinne huomenna. Niin jospa nyt mä saisin tän valmis huomiseksi. Niin se olisi kiva. Ja sitten kun tää on 7 viikkoa, niin hän voi heittää sen pesukoneen. Paitsi että tää on Nepalita tässä, niin se pitää olla vähän varoinen. Mutta niin. Sitten mä ajattelin myös se, että sit kun tää on vähän tummempi, niin sitten kun tää silti käännetään tonne, tästä tulee vielä niinku sen verran, että sen saa käännetty tähän yli noin paljon, niin ei se haittaa, vaikka se vähän tummempi siellä sisäpuolelta. Eihän kukaan sitä näe. Niin nyt mä teen tän, ja tää saa nyt sitten kaikki mun huomion tänään. Paitsi että mä menen nyt sinne Pirjo-Liisalle tämän jälkeen ja sitten pitää vähän katsoa, että mut siis illalla kerkeen ihan varmasti tehdä tämän, niin pitää päätellä langan päät tästä paidasta vielä, niin hän saa sen sitten huomenna. Ja se on tosi kiva, että se nyt valmistuisi. Sitten jos tää valmistuisi, niin sitten olisi enää 28 keskeneräistä. Tosi. Mulla on siis, mä neulon myös tällä nyt koko ajan yksi salainen testineulonta yhdelle suunnittelijalle, ja se pitää olla nyt valmis tässä maaliskuun alkupuolella, mutta sitä ei saa sitten näyttää missään, niin siihen kestää kyllä hetken ennen kuin mä näytän se tässä. Ja sitten mulla on myös yksi salainen ohje, mikä on niin oma ohje, sukkaohje, ja se tulee sitten tässä kevään aikana, mutta se on myös testineulonnassa. Ja itse asiassa jos joku haluaisi testineulaa sukkia, siihen voi käyttää siis fingerin lankaa, vahvuista lankaa, ja siihen voi käyttää joko 2 väriä, tai siis toisesta väristä tarvii tosi vähän, tai sitten voi raidottaa se silleen, että siinä tulee monta eri väriä. Mutta sitten voitte laittaa tuohon alle kommentti, niin mä lähetän sulle sen ohjeen. Se on kyllä testineulonnassa, mutta se on aina hyvä, jos on vähän enemmän silmiä, ja mulla ei ole hirveästi suomenkielisiä testineulojia, niin se olisi ihan kiva. Tulee suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi se ohje. Mitä mä olin sanomassa? Niin sehän on keskeneräinen kanssa, ja sitähän mä neulon koko ajan, mutta siis niitähän mä ne voi näyttää tässä nyt. Mutta sit mä ajattelin, että mä myös ottaisin tätä, mitä mä oon aloittanut hiihtolomalla 2 vuotta sitten. Hiihtoloma 24. Silloin mä aloitin tän. Eli Inge Sweater, Lene Holmsamsen sun ohje. Ja olen siis päässyt niin pitkälle, että on enää tässä muutama kerrosta tätä sinistä, ja se on sellainen kreige värinen. Ja sitten yksi tollainen, tai siis tää punainen tulee vielä uudestaan tästä kuvio. Ja sitten tulee resorit. Niin jos mä ottaisin tän sit seuraavaksi ja sitten hihat siihen lisäksi, niin mä ehkä saisin tän valmiiksi ennen kuin tää kylmyys on ohi. Koska tää on neulottu nyt Dropsin Karismasta, ja mulla on nämä värit. Siinä on väri 77, 18 ja mun mielestä oli 17 siinä. Joo. Niin näitä mä oon pikkasen, tai siis se on pikkasen pitempi neulottu kuin ohje sanoo, mutta ei hirveästi. Niin onks mä yhden kuvion on lisännyt tähän, että periaatteessa olisi loppunut tohon
ohjeen mukaan, mutta siis mun mielestä kaikki loppuu vähän, siis kun ei ole ihan sellainen XS-mallinen vai enemmän XL-mallinen, niin sit, jos ne on tosi lyhkäisiä, niin se ärsyttää, kun se vähän selkä tulee esiin ja napa tulee esiin. Ja niin sit mä halusin vähän lisää. Tai joko ne pitää olla ihan kropattu tai sitten sille kunnolla pitkiä, niin mä lisäsin yhden kuviokerroksen tähän, tai olen lisäämässä, ja sitten resorit siihen lisäksi. Niin langat pitäisi riittää. Ja nämä on nyt sitten 2 vuotta sitten ostettu nämä langat, niin toivotaan, että se riittää. On vähän vaikea sitten muuten taas saada se valmis. Mutta sen mä ajattelin, että se saa nyt olla sitten ne seuraavat, mitkä tulee esiin tosta pinosta. Ja kun mä saan ne valmis, niin sitten se taas tippuu se määrä. Eli jos nyt on 29, niin sitten olisi 27. Lupasin Iinalle, Tikkoskaapa Iina, se kaveri, että mä tarjoan sitten kuplivaa, kun mä pääsen alle 20. Katsotaan, tuleeko se päivä koskaan. Mutta niin kuin mä sanoin, niin meillähän oli se Bubble Stick Kokkolassa. Ja siihen Bubble Sticketiin niin Woolnymans Fibersin Laura aina värjää Bubble Stickille oma väri. Tää oli nyt tämän kevään väri. Eli Bubble Stick Kokkola, niin sen väri oli tää. Se nyt vähän hämää tossa, mutta aivan ihana väri. Niin tästä tulee sukkia itselleni. Olen ainakin ajatellut. Ja kyllä niin hienoa, että se voisi olla jotain muutakin, joku huivi, mutta siis mä luulen, että ainakin, että mä teen nyt sukkia tästä langasta. Niin saan sen. Ja sitten, koska oli se tapahtuma, eli sain ostaa lankoja, niin ostin nämä 2 Johanna Skarnilta BFL Sock lankaa. Ja ostin nämä, koska mä tiedän, että Ninniltä, eli hän Made by Ninni, niin häneltä tulee uutta ohjetta, lapasohje, niin mihin tarvii 2 väriä. Niin mä halusin, tai mä tarvitsin lisää lapasia, niin mä meinasin, että näistä voisi tehdä sitten ne lapaset. En kyllä tiedä, minkä näköisiä ne on, mutta niin yleensä osaa suunnitella hyvän näköisiä tuotteita, niin kyllä se siitä. Ja sitten siinä Knitsin, mulla oli se adventtikalenteri, niin sieltä sai sen Cold Grey värisen langan, että pystyisi neuloa sitä huivia, niin mä en muista sen huivin nimi. Mutta siis se Cold Grey on nyt ei ole ihan mun, mä en tiedä, mä en siis millään saanut mitäänkään ne puikoille edes, koska se tuntuu vähän väärältä se väri. Niin sit mä sain vaihtaa ne, niin mulla on nyt tää Dove, eli tää sinistä, kylmää sinistä, tai siis sinistä väriä. Niin kun se Cold Grey on vähän sellainen liilaan taittava, niin liila ei ole ihan tollanen, mitä mä halusin mihinkään tähän ainakaan. Niin vaihdoin tähän, niin nyt mä pystyn sitten tehdä. En ole ihan varma, tuleeko siitä se huivi, mikä tuli siitä adventtikalenterista vai teekö mä joku toisen huivin. Tai teekö mä jopa noita Gradient Glove lapasia ilman sitä Gradient. Vai ihan täysin sinisiä, saa nähdä. Lapasia kyllä tarvitsisin, siis mä huomaan, että mulla ei ole yhtään lapasia. Mä jopa ostin mun työkaverin äidiltä lapaset, mitä hän oli neulonut, kun ei mulla oo. Sitten meillä oli goodiebagit taas, ja sitten siinä goodiebagissä kaikilla oli vähän erilaisia Knitsin tuotteita, niin mä sain nää Lightbulb markkerit, ja sitten oli myös minivyyhti. Mä sain tää Silent Night, sorry. Sitten mulla on myös tääkin on sieltä Bubble Sticketissä, ja se on Spellbound. Ja tää on nyt liila, mutta siis mun tytär rakastaa liila. Hänelle sit varmaan jotain raitaa johonkin. Ne oli ne. Mulla on tässä takana näkyy mosaikkipaita. Sen mä testineulon silloin aika kauan sitten. Se tuli nyt viime keväänä, tai vuosi sitten suurin piirtein. Noin suurin piirtein. Niin se tuli, ja mä oon neulonut se juuri niin kuin kun se on testineulonta, niin kuin ohjeessa sanotaan, mutta sitten ohjeessa on tämän pituuden hihat.
Ja mä nyt sit purin se resori tästä hihoista. Ja ajattelin, että mä neulan sitä täyspitkäisiä hihoita, koska se on tehty tai neulottu Novitan nallelangasta ja Dropskin silklangasta. Niin se on tosi lämmin. Ja mä en tiedä, koska mä käytän sellaista lyhythihasta paitaa, niin mä haluaisin tehdä sitä täyspitkää, että sit se on sellainen oikein lämmin paita, mitä voi käyttää. Niin sain ne purettu ne resorit, mutta en saanut niitä takaisin puikoille sit. Niin sehän on nyt odottaa siellä omaa vuoronsa. Sitten mulla on täällä, mä nyt näytän vähän näitä, mikä tässä päällimmäisenä on. Mulla on täällä tää Milla Miilas Bluese. Tääkin on aloitettu kauan sitten. Ootas nyt, jos mä saan se edes näin. Se on tällainen ohkainen moheri paita tai neule. Ja siinä on tällainen pitsineule tossa alhaalla. Ja sitten tähän tulee tää tupla. Mä en muista mikä tää on. Se on kun sä neulot niitä niin kuin silleen, että se on kaksinkerroin se osa. Niin sehän on vähän jumittunut siihen, koska se on tosi työlästä neulua. Toinen hiha puuttuu. Ja sitten puuttuu koko toi sama. Tulee tästä ympäri koko tää kaksin neulottu. Tai se ei ole resori. Se on nappilista. Se on se. Mä en muista sen nimeä. Mä en muista sitä nimeä millä kielellä. Olen siis täysin ruotsinkielinen. Olen oppinut suomen koulun kautta, työn kautta. Ja nämä loppuvuodet tästä, tai siis nämä viimeiset vuodet, kun nyt ollaan ollut 7 vai 8 vuotta Kallen kanssa yhdessä, niin Kalle on täysin suomenkielinen, niin häneltä on sitten oppinut enemmän. Mutta tässäkin on tämä sama pitsi tässä reunassa. Ja yksi asia, mitä tökkii tosi paljon, on tämä. Mä en tiedä, mitä mä oon siis miettinyt, kun mä oon tätä neulonnut kiinni tähän. Mutta siis sehän on tosi ruma. Ja mä toivon, että mä saan sen jotenkin niinku kastelussa sitten. Ja tää on itse asiassa, tää on siitä mohairlangasta ja yksi sellainen tosi ohkainen merinosäike. Niin nehän on tosta Knit Shop Italysta, niin näissä on myös niin paljon tekokuituja. Tässä ei varmaan lukenut edes, ei. Mutta siis tässä on niinku vaan jotain 30% sitä mohairia ja sitten loput on jotain akryyliä tai polyamiidia tai jotain, niin mä heitän se varmaan pesukoneeseen. Katsotaan mitä tapahtuu, jos mä saan se joskus valmis. Sitten mulla on täällä myös tällainen. Tää on Fisherman's Sweater. Ja tää Dropsin Nepalista. Tää on aloitettu silloin, kun piti ottaa Iiris, tai silloin syksyllä, kun Iiris oli täyttämässä 1. Ja me oltiin menossa ottamaan hänelle, tai hänen 1-vuotias kuvia ja myös perhekuvia. Ja sitten mä ajattelin, että joo, mä neulon sille tällaisen pinkin paidan. Mä neulon sille farkun siniset leggingsit, niin niitähän sillä oli. Mutta sitten mä ajattelin, että mä neulon myös tää, että hän voi pitää tän. En mä tiedä, mitä silloin tapahtuu. Näin pitkälle mä pääsin. Ja tässä se loppu. Ja nyt mä en ole ihan varma, että mulla on tarpeeksi lankaa enää jäljellä. Niin mä vähän pohdin tässä jo tammikuun jaksossa, ruotsinkielisessä jaksossa, että jos mä olisin vaan niinku tehnyt resorin tähän ja sitten tää olisi ollut tällainen kauri. Mutta kun pinkki ei, mä tiedä. Mä en tiedä, siis nämä värit. Pitäisi vaan pysyä siihen sellainen metsänvihreä, ruosteiden värinen ja sitten jotain tällaisia. Siis tää on siis tällaista väriä, näissä väreissä ja ruostevärisiä ja tällaisia. Jos pysyisi niissä ja sinistä kun neulon, niin sitten ei tulisi tällaista. Mä en ymmärrä, miksi mä neulon pinkkiä, kun en mä ikinä tykännyt pinkistä muuta kuin tällaista seepia pinkkiä. Sehän on ihan kiva. Tää on se mun Nisse Shawl. Knit Between Pines Heidin suunnittelema, missä mä oon lukenut sen ohjeen väärin. Eli mulla tässä pitää olla myös tää aina oikea, vaikka on kuvio, mutta mähän on siis lukenut sen, mä en tiedä miten mä oon lukenut sen, niin mä oon neulunut tässä silleen neuletta. Ja sitten taas aina oikea siinä välissä ja sitten taas silleen neuletta, kun tulee noin kuviot. Mut tää lanka on aivan ihana, siis se ohje on kans tosi nätti, niin ehkä tääkin joskus valmistuu. Tääkin oli yksi niistä. Joo.
Ei sen enemmän. Nyt mä höpötin vähän lisää kaikkialaista eri... Mut siis ihan hirveästi niitä keskeneräisiä on. Mulla on tällainen pieni lonttilappu jossain. Ei tässä vissiin. No jossain mulla on pieni lonttilappu, missä lukee kaikki 32. Ja saan nyt yliviivattu nyt sitten 3. Niin se on kiva. Mutta saa nähdä, mitä niille muille tapahtuu. Mä sain jo silloin sen ruotsinkielisen jakson jälkeen, niin Anna Snystan, mun kaveri, laittoi mulle viesti, että hän oli nyt pohtinut, että mitä kuuluu tehdä. Niin, mulla on myös tää kesken. Tää on niinku puolikas viltti. Vinterdagteppe. Puolikas vauvanpeitto. Mut siis Anna oli sitä mieltä, että mun pitäisi purkaa tän. Tää on nyt neulottu ton Dropsin Cotton Merinosta, koska tää on siis, mä oon aloittanut tän joskus silloin, kun joku on saanut, tai oli saamassa kesälapsi. Ja sit mä en ole saanut sitä valmiiksi silloin kesällä, niin sit se on jäänyt, koska sit se vauva jo syntyy, niin miksi mä sit tekisin se valmis. Näin mä toimin. Ja sit kun tää oli aika työlästä, kun tässä on näitä, pitää niinku seurata, että saa nää tää on nurjaa, että saa tän. Ja sitten on nämä kaikki palmikot, mitä pitää saada oikein päin ja oikein kohtaan, ja niin sitten se vaan jäi. Mutta nyt tuntuu siltä, että nyt on taas joku baby boom. Mun kaverit, tai siis tutut ja kaverit, niin monet saa nyt tämän vuoden aikana lapsia, niin ehkä mä silti vähän pohdin itse, että jospa nyt en mä tarvitse tehdä se niin iso, kun se kuuluu olla sen ohjeen mukaan. Tämähän on nyt, olisiko mulla tässä mittanauha jossain? Tossa, jopa hakee sen. No, tohon asti se oli lentänyt se lanka siitä pinkistä. Siis tää on nyt 43 senttinen. Et jospa nyt mä vaan tekisin tästä sellainen 60 senttisen, eli 20 senttiä lisää. Se nyt ei ole mitenkään hirveän pahaa. Se on niinku 1, 2, 3, 4. Missä mä oon tossa? Mä oon tossa. Mä teen näin. 1, 2, 3, 4. Se olisi 5. 5 kuvioa näistä. 5 tällaisia lisää. Ja sit vaan, no joo, no tässä on se helmineule, mitä mä en halunnut tehdä enää. Sitten olisi vielä se. Niin ehkä mä nyt yritän saada tän silti tehty. Mulla ainakin tätä lankaa on ihan hirveästi. Se on myös tollainen, että kun tai Otto ei tykkää mistään neulotuista paidosta tai mitään. Ja sitten mä sain hänet yhdessä vaiheessa, kun hän ollut 2,5. Ei kun se oli silloin sama. Silloin kun Iiris täytti 1, eli hän täytti silloin just 3 sen jälkeen, tai muutama kuukautta sen jälkeen, niin se syksy. Eli kun hän oli 2,5, niin mä neuloin sille neulepaidan siitä Dropsin Cotton Merinosta. Ja sitä hän käytti. Siis hän käytti se tosi paljon ja se ei ikinä sanonut, että kutitti tai jotain. Että se oikeasti halusi sitä päälläkin. Niin sitten mä ostin sitä lankaa vähän enemmän, että sais niinku neulottu. Ja mulla oli silloinkin itsekin neulottu. Mun kaveri neuloi mulle Marseille Sweater, se Petit Knitin siitä samasta langasta. Mutta sehän meni ihan siis tosi huonoksi se mun paita. Sitten, että sitä ei voinut käyttää, niin mä oikeasti heitin se pois loppujen lopuksi, kun se oli niin ällöä. Ja sitten mua vähän ärsytti, kun se oli niin ällöä. Niin sitten mä jotenkin vaan lakkas neulomaan siitä langasta. Mutta toi peitto nyt on siitä, ja sitten mulla on sen verran, että mä oon miettinyt, että kun Otto halusi sen Otto-paidan, se Petit Knitin uusi, ainakin mä en ole nähnyt sitä aikaisemmin, niin se Otto-paita, niin mä ajattelin, että ehkä mäkin voisin neuloa sitä sit siitä hänelle, kun mielestäni se on Double Sunday se, mitä hän on käyttänyt. Voiko se ollut jotain muuta? Vai onko se Alaska? En mä muista, mutta mä pystyn varmaan vähän niinku sumplia, että mä voin tehdä se siitä langasta, niin sit hän ehkä voisi käyttää se sit keväällä ja syksyllä. Niin katsotaan. Se on vähän hankalaa. Hän aina päättää, mitä hän haluaa, mutta hän ei halunnutkaan sitä, kun se on valmis. Se on vähän sama. Mä neuloin sille Drops
Joo, se oli Dropsin Merino Extra Fine langasta pipon, kun hän halusi punaisen pipon, missä oli keltainen reunus. Niin sitten mä neulon sen punaisena ja sitten mä vaan virkkasin sellaisen keltaisen osan siihen pipoon. No, se ei nyt totta kai kelvannut, kun se oli liian vähän keltaista, mutta sitten hän rupesi jossain vaiheessa silti käyttää sitä. Mutta sitten hän tajusi, että se kutittaa. Niin jos toi Dropsin Merino Extra Fine kutittaa, niin mä en ihan tiedä, että mistä mä sitten neulon sille jotain. Mutta kun mä nyt tiedän, että hän on käyttänyt jossain vaiheessa sitä Cotton Merinoa ja mulla on sitä lankaa, niin ehkä mä nyt siitä teen sitä jossain vaiheessa. Pitäisi kyllä tehdä pois ne, mitä mulla on jo. No, mutta sitten tässä tulee nyt seuraavaksi toi Lankavimman neulehaasteessa, niin tulee toi värikäs maaliskuu. Ja mä ajattelin, että toi Ingesvetä nyt sopii siihen, kun tässä on väriä. Ja sit myös, näytinkö mä tää jo? En mä tiedä. Tää sopisi myös siihen. Tää on nyt tällainen pinkki, mutta tässä on eri värisiä moheria ja sitten yksi säike Freja Johansin Merino-liiniä. Mutta sehän on ihan joku hiekkaväri, tai mikä se oli, en muista. Niin tääkin voisi ehkä sopia siihen, että jos mä saisin ne valmis nyt. Sitten tosta pinkistä puuttuu se hiha. Au. No. Ja sellaista. Joo. Tää oli ihan kiva. Ehkä mä pääsisin tähän rytmiin takaisin kanssa, että voisin kuvata myös suomeksi. Tää toki vie sen, kun mä kuvan ensin ruotsiksi ja sitten suomeksi, niin tästä menee se pari tuntia, kun tekee tämän. Mutta ihan tutun tapaan en editoi yhtään. Kirjoitan sinne alas vaan sen mun Instagram-nimen ja sitten saatte kysyä, jos haluatte tietää jotain. Jos mä rupesin nyt editoimaan tätä ja laittaa tänne kaikki niin tää ikinä tulisi YouTubeen. Niin. Ja tää on myös nyt vähän mulle silleen, että mä pystyn tämän vuoden sit seuraamaan, että mitä mä oikeasti on tehnyt ja onko mä saanut jotain valmis ja onkohan ne vielä yli 30 ne keskeneräiset, kun mä pääsen siihen joulukuuhun. Toivon mukaan ne ei oo, mutta tiedän itseni. Se voi olla, että ne on. Mutta mä oon myös tehnyt tällaisen päätöksen, että mä saan liittyä tai hakea testineulontaan ainoastaan, jos mulla on ne langat jo kotona mun varastossa. Niin katsotaan, mitä se menee. Sen näkee sitten myöhemmin. Mutta muuten, se oli siinä kaikki kuulumisia minulta. Kiva, kun katsoit, jos sä katsoit näin pitkälle. Ja tää oli vähän tällainen, ei ihan seurannut mitään järjestystä tänään. Vähän hakua taas, kun on ollut niin pitkä tauko. Mutta kiitos, kun katsoit. Ja nähdään taas toivottavasti maaliskuussa jo. Heippa!